Mä juttelen tänään pitch-valmentaja Elsa Ervastin kanssa aiheesta Näin kiteytät oman asiasi someen. Elsa valmentaa yrityksiä esiintymisessä ympäri maan. Hei Elsa, kerropa vähän itsestäsi. Hei Hanna, kiva olla täällä tänään. Mä oon tosiaan yrittäjä ja esiintymis- ja pitchausvalmentaja. Mä autan suomalaisia esiintymään paremmin työelämässä ja siihen liittyy muun muassa somevideot, live-esiintymiset ja pitchausesitykset. Ja mä oon taustaltani teatteripedagogi ja mua kiinnostaa kaikenlainen esiintymisen analyysi ja analysointi. Ja sitten miten tulla paremmaksi ja vahvemmaksi, rohkeammaksi esiintyjäksi. Pitchaaminen on todella tärkeä taito, jos sä haluat tehdä toimivia videoita someen. Mitä pitchaaminen sitten on ja mikä on hyvä sellainen? Joo. Eli pitchaus on tiivistetty, kiteytetty esitys sun tärkeästä asiasta, joko somessa tai esiintymislavalla, pitchauskilpailussa tai vaikka asiakasmyyntitilanteessa. Ja se kiteyttää just sen olennaisen sille kuulijalle tarkoitetun viestin. Ja usein siinä on myös tämmöistä niin kuin oman osaamisen esiin nostamista sekä jonkinlainen call to action lopussa. Ja kun sä näet videoita somessa, niin sä varmaan niitä paljon analysoit, mutta onko jotain, mitä kannattaisi välttää, kun tekee omaa videoa? No somessa tietenkin se kohderyhmä on tärkeä määritellä vaikka siinä oman videon alussa. Että puhuttelee just sitä omaa yleisöään ja sitä unelma-asiakastaan. Eli jos ei sitä tavallaan rajaa siinä videolla, niin sitten se viesti voi jäädä vähän ympäripyöreäksi. Eli kohdentaminen on tärkeä. Ja miksi sitten sen oman asiansa kiteyttäminen, miksi se on niin vaikeaa, vaikka kyllähän me tiedetään, mutta me itse tiedetään, mutta sitten miten se on niin vaikeaa jotenkin kertoa toiselle? No joo, tietty suomalaiset ei halua välttämättä nostaa omaa tekemistään jalustalle. Se voi olla vaikeaa, siitä omasta osaamisesta puhuminen tai siitä omasta asiantuntijuudesta puhuminen niin, että se on ymmärrettävää muille. Eli usein pitää sitten vähän tiivistää, vääntää rautalangasta se oma asia, mikä voi olla jotain syvää osaamista, niin siitä pitää tuoda ehkä vain se pinta tai semmoinen niin kuin yksinkertainen versio. Niin senkin takia se voi olla vaikeaa. Miksi sitten asiantuntijana tai yrityksen edustajana on niin tärkeää kertoa ulospäin, että mitä tekee? Joo, siis somessa voi asiantuntija tai yrityksen edustaja tehdä itsestään helposti lähestyttävän sillä tavalla, että puhuttelee just sitä omaa kohdeyleisöään ja sillä tavalla, että niin kuin tuttavallisesti tekee itsestään ehkä semmoisen tuttavallisemman, jolloin sitten on helpompi olla yhteydessä tähän yritykseen. Ja jos puhutaan vaikka kesätyörekrytoinnista, niin nuorille voi olla helppo tarttua tämmöiseen somevideoon ja ottaa sitten yhteyttä yritykseen. Okay. Ja mä haluaisin nyt tässä sun kanssa tehdä mun oman somevideon tai yritysvideon. Niin miten mun kannattaa aloittaa? Onko niin, että kerronko mä heti mitä mä myyn? Tai kerronko mä itsestäni vai aloitanko mä jollain ongelmalla, mitä mä haluan ratkoa? Joo, eli kannattaisi aloittaa semmoisella napakalla one-linerilla. Esimerkiksi kiteyttää yhteen lauseeseen se oma tekeminen, jolloin sitten kuulija heti jää kuuntelemaan, että tämä onkin kiinnostavaa ja herättää se kiinnostus sillä niin kuin one-linerilla. Ja se voi olla tällainen 7 sanaa, millä sä kiteytät sen sun oman osaamisen. Sähän oot yrittäjä, niin sun pitää jollain tavalla kertoa, että miksi just sulta kannattaa ostaa palveluita. Mikä on sun 7 sanan? Joo, eli mulla on tämmöinen, että autan suomalaisia yrityksiä esiintymään paremmin työelämässä. Autan suomalaisia esiintymään paremmin
työelämässä. Työelämässä. Ja suomalaisia yrityksiä. Niin suomalaisia. Okei. Joo. Joo. Okei. No mutta no mulla on onko se siis sama kuin slogan? Vähän niinku. No, tää on vaan niinku ehkä eri sisältö, Joo. missä ollaan. Joo. Niin ehkä se slogan on enemmän jossain nettisivuilla tai tuotteen päällä tai tuotteen materiaalissa. Mutta sitten kun puhutaan ääneen, niin se pitää ehkä olla semmoinen puhekielisempi versio. Just se minä autan on hyvä aloitus. Niin. Sä voit kokeilla vaikka sillä. Okei. Mun slogan on, että jokaisella yrityksellä on tarina, se pitää vaan kertoa. Ja mä kerron sen sitten kuvilla ja videoilla. Niin mun voisi sitten olla ehkä, että mä autan yrityksiä kertomaan, tai mitä mä sanon? Tarinoita videolla. Tarinoita videolla. Se on 6. Yksi vielä. Social Cocktail auttaa. Totta. Niin. Joo, se yrityksen nimi kannattaa mainita, jos on sellainen niin kuin mieleen jäävä nimi, minkä haluaa. Social Cocktail auttaa yrityksiä kertomaan tarinansa videolla Joo. tai kuvilla. Se nyt riippuu. Visuaalisesti. Visuaalisesti. Hyvä. Se on niin hyvä. Joo, just tällaista pyörittelyä, että, Niin. että mikä tuntuu luontevalta, mikä tuntuu, että siinä on hyvä rytmi, löytää semmoinen napakka one-liner siihen alkuun. Videolla mun mielestä toimii tosi hyvin. Just hyvä. Joo. No, mitä sitten kun mä teen tätä mun videoa, niin mitä mun kannattaisi tuoda esille? Ja mikä on se tunne tai ajatus, mitä sillä katsojalla pitäisi jäädä mieleen sen videon jälkeen? Sun kannattaa tuoda se sun erottautuvuustekijä, sun kilpailuetu, että mikä tekee just siitä sun palvelusta sille sun unelma-asiakkaalle kiinnostavan. Hyvä vastaus. Mennäänkö sitten tähän mun videoon? Mä oon tehnyt tämmöisen oman pitchin. Ja mä kerron sen kameralle, mutta mä haluaisin myös, että sä sit sen jälkeen analysoit sitä ja katot ja niin kuin, autat mua tekemään siitä vielä paremman. Joo. Haluaisitko yrityksellesi toimivat videot someen? Miten muuten, nyt tuli vaan mieleen kysymys, että kuinka puhekieltä tai kirjakieltä pitäisi puhua oikeastaan videossa? No semmoinen niin kuin ymmärrettävä, ei mitään murteita, ehkä en lähtisi Joo. puhumaan, varsinkin jos haluat puhutella yritysasiakkaita. Joo. B2B-puolella ehkä semmoinen kirjakieli on parempi. Ja sitten ehkä B2C-puolella voi olla puhekielisempi vielä. Aivan. Joo. Haluaisitko yrityksellesi toimivat videot someen? Mä oon Hanna, videokuvaaja ja valokuvaaja. Ja mä autan yrityksiä tuomaan esiin heidän tarinansa videoiden ja kuvien avulla. Mun kuvauksissa tärkein asia on rento, hyvä ja turvallinen fiilis ja olo. Multa sä saat joustavaa palvelua ja jokainen sessio suunnitellaan aina sua tai teitä varten. Jos sä haluat kuvia ja videoita, jotka tuntuu omilta ja toimii myös somessa, niin laita viestiä mulle tai soita, niin buukataan aika. No hyvä, siis toinen oli tosi hyvä, mutta totta kai mä aina mietin, että voiko sitä parantaa jollain tavalla. Ja mulla tuli muutama ehdotus, koska yksi haaste on just se ensimmäinen lause, että voisiko se olla enemmän koukuttava sille kuulijalle, että onko toimiva video hyvä vai voisiko se olla joku, niin kuin sulla oli se sun tarina, mitä sä haluat kertoa sun yritysasiakkaista, niin voisiko sulla olla semmoinen ensimmäinen one-liner, missä tulisi enemmän se tarinallisuus mukaan, koska sähän kerrot kuvilla ja videoilla tarinoita. Niin sen voisi muuttaa, sen ensimmäisen lauseen, vaikka toi kysymyskin on tosi hyvä. Sitten toisessa, heti sen jälkeen voisi olla toi sun esittely, mutta ehkä sen jälkeen siihen voisi liittyä siihen sun omaan esittelyyn, että minkälaisia asiakkaiden ongelmia sä ratkaiset. Onko ne haasteet sellaisia, niin kun, mitkä sitten se kuulija tunnistaa, kun se kuulee ton sun videon. Ja sitten se pystyy tarttumaan, että okei, mulla on just tää ongelma. Ihanaa, että Hanna ratkaisee tämän. Että tämmöinen palvelu on olemassa.
on esiintymisjännitystä, niin sit sä pystyt sitäkin niinku ohjaamaan siinä sun kuvaustilanteessa ja pystyt keskustelemaan siitä. Se voi olla semmoinen koukku. Sitten voisi olla vielä, tuossa voisi olla lopussa tämmöinen ehkä enemmän, toimintakehotus voisi olla vielä niin kuin selkeämpi. Eli ei taaskaan, että buukataan aika, vaan että kerrotaan sun tarina. Eli käytät sitä toistoa tehokeinona. Eli semmoinen, että sä voit sitä tarinaa nyt niin kuin tavallaan vähän siellä toistaa, niin se jää mieleen. Ja sitten mä ajattelin, että okei, Hanna kertoo mun tarinaa, yes. Eli semmoiset avainsanat miettii valmiiksi, mitkä sit sä haluat, että jää sinne niin kuin kuulijan mieleen niin vielä vahvemmin. Ja niitä voit vielä painottaa. Eli sit sä voit, kun sä puhut, niin painottaa sitä tarinasanaa tai sitä somevideo tai mikä se onkaan se sun 3 tavallaan semmoista avainsanaa, mitkä sä haluat, että ihmiset jättää sitten sieltä hashtageina myös niin kuin somepostauksen kautta, sit, niin kuin, että niihin voi tarttua. Eli semmoiset ankkurisanat voisi miettiä vielä. Okei, toi on hyvä. Joo. Koska mulla on tosi usein, tietysti kameran edessä oleminen on ihan siis aina kaikille tosi jännittävä. Ei kaikille tietenkään ne, jotka tekee sitä työkseen, niin heille, mutta tosi monille ihmisille. Ja se on jotenkin ollut semmoinen, tai mä huomaan myös sen jännityksen, kun mä kuvaan jotain. Ja mulle on tosi tärkeää koittaa saada se jännitys pois ja se sellainen niin kuin olo, että sulla on turvallista olla siinä. Ja sillä mäkin ehkä tarkoitan sitä, että jotenkin, että mä en kuvaa mitään, mikä olisi tälle henkilölle niin kuin huonoa. Tai jotenkin, että pitää myös luottaa siihen, että ja siinä on iso luotto, että sä luotat kuvaajaan, että se tekee sit niinku siitä, että se kaikki näyttää hyvältä ja näin. Mut joo, se jännitys on kyllä sillä tavalla iso juttu, että se on tosi usein ihmisillä ja mä yritän niinku tehdä kaikkeni aina, että tulisi semmoinen olo, että ei tarvitsisi kauheasti jännittää kameran edessä. Ja se voi olla yksi koukku. Ihmiset, jotka jännittää kameran edessä, niin se voi olla sun yksi kohderyhmä, kelle sä kerrot sitä sun sometarinaa. Tai ehkä jännitys on, no tietysti varmaan moni tekee sitäkin, mutta epämukavuus on ehkä se. Että se on epämukavaa olla kameran edessä, koska sä et ole tottunut siihen. Ja se olisi kiva kuulla sulta vielä vinkkejä, että miten voisi valmistautua siihen kuvaukseen niin, että tulisi niin kuin rauhallisempi olo. Että mitkä on ne asiat, mihin tulisi keskittyä. Yksi nyt heti, mikä tulee vaan mieleen, niin on tietysti se, että harjoittele sun sitä, mitä sä aiot sanoa kameralle. Harjoittele, koska silloin sun ei tarvii sitä miettiä, että ai niin, mitä mun piti sanoa, vaan silloin sä voit keskittyä siihen, että sä tiedät, mitä sä sanot, sitten sä keskityt muihin juttuihin. Mut joo, että sä valmistaudut siihen ja tiedät, mitä sä tuut kertomaan, kun sä oot kameran edessä. Se on yksi tärkeä asia. Saako sulta myös jotain vinkkejä pukeutumiseen? Että mikä toimii, minkälaiset värit toimii tai miten niin kuin miettiä sitä omaa asua? Joo. Sellaisia kysymyksiä tulee tosi usein ja mulla on siihen kyllä kans niin kuin hyvät ohjeet. Mä haluaisin tänne mun ohjelmaan ottaa myös stylistin mukaan, joka sitten osaisi kertoa vielä paremmin, koska stylistihan se on hänen työtä sitten tietää, että mitä laittaa päälle mihinkin tilanteisiin. Koska riippuu myös videosta, että millainen se video on, mitä sä teet työksesi, mitä sä haluat tuoda esille ja näin. Niin se on tosi tärkeä osa kyllä videoa, miltä näyttää. Joo. Mennäänkö sitten tämmöisiin vinkkeihin, mitä sä voisit kertoa? No mutta mikä sitten on hyvä harjoitus, joka auttaa kirkastamaan sun viestiä? Kysyy itseltään, miksi teen tätä, mitä teen. Ja kirjoittaa vaikka ylös 5 asiaa. Niin sieltä löytyy semmoinen motivaatio. Ja sitten taas se motivaatio kuuluu äänessä.
Eli kirkastaa itselleen sitä sisäistä motivaatiota tehdä sitä asiaa. Että miksi sä haluat kertoa tarinoita, ihmisten tarinoita? Toi on hyvä. Miten sä luot sellaisen hyvän asenteen siellä kameran edessä ennen kuin sä painat rekkiä? No jos mä teen sellaisia selfie-videoita, niin kyllä mä mietin just, että kelle mä puhun. Ja sitten mä otan ehkä jonkun semmoisen tunteen mukaan, että mikä sopii siihen sisältöön. Että jos mä haluan, no hymy auttaa aina, koska se myös auttaa siihen ääneen. Eli jos vähän miettii semmoista sisäistä hymyä, niin se on tosi hyvä. Hymyile sisäisesti ja katse sinne kameraan. Eli luo semmoisen hyvän yhteyden sinne kameraan. Toi on hyvä. Mä myös teen sitä, kun mä puhun puhelimessa, niin mä hymyilen tosi paljon. Koska mä huomaan, että se muuttaa sen sun äänen oikeastikin. Kyllä. Niin joo, toi oli hyvä vinkki. Hymyile. Ota katse kameraan. Eiks vaan? Mikä voisi olla yksi lause, millä sä aloitat sen videon ilman, että sä kerrot itsestäsi? Joo, hyvä kysymys, koska se aloitus on tosi tärkeä. Ja jos ei halua, että se on semmoinen formaali, että olen Elsa Ervasti, vaan että se on jotain muuta, niin se voi olla semmoinen tuttavallinen. Esimerkiksi mä oon nähnyt tällaisia, että hei, pakko tulla kertoa sulle yksi juttu, tai pakko kertoa teille yksi juttu. Ja sittenhän sä rakennat siihen semmoisen jännitteen, että no mitä siellä on kerrottavaa. Että mikä voi olla niin jännittävää, että sun täytyy someen asti tulla kertoa se. Niin se on musta tosi hyvä aloitus, koska siinä on semmoinen koukku, että nyt on jotain tosi jännittävää. Toi on hyvä. Tulossa. Joo. No, nyt jos siellä on joku katsoja, joka haluaisi tehdä ensimmäisen somevideon, niin millä sä pääset alkuun? Onko joku, miten hän nyt voisi tänään heti nyt aloittaa tämän asian? Joo. Eli kannattaa kirjoittaa joku sellainen lyhyt rakenne sille omalle somevideolle. Se voi alkaa just sillä one-linerilla tai omalla esittelyllä. Ja sitten siinä voi olla joku ongelma, mihin kertoo sit ratkaisun. Tai se voi olla kysymys, mihin kertoo vastauksen. Ja sitten lopussa voi olla joku tämmöinen call to action, eli pyytää vaikka seuraamaan sitten omaa tiliään tai sitten jotain omaa linkkiä, missä on sitten lisätietoja vaikka tästä asiasta. Mutta tollainen niin kuin 4 kohtaa, eli one-liner, sitten ongelma, ratkaisu ja call to action, eli toimintakehoitus lopussa. Niin sitten saa tavallaan aktivoitua sitä omaa yleisöä tekemään jotain siellä somessa. Yksi juttu mun tuli mieleen. Et kun sulla on tässä joko sun puhelin kuvaamassa tai kamera siellä kuvaamassa, niin sähän katot linssiin sinne. Niin onko jotain ajatustapaa, miten sä niin kun, se on outoa katsoa linssiin ja kertoa, että näin. Niin mitä pitää ajatella, että kuka siellä on siellä kameran takana? No joo, se on tosi hyvä niin kuin miettiä joku tuttava, kelle puhuu, tai kyllähän sä näet, ketä sun somea seuraa, niin puhutella tavallaan heitä. Ja just se tuttavallisuus, semmoinen helposti lähestyttävyys, että jos sä puhut vaikka kesätyönhakijoille, niin sitten sä tiedät, että ne on vähän nuorempia, niille voi puhua vähän rennommin ja voit kuvitella ne siellä, miten sä saat heidän huomioon. Ja sitten jos on joku samanikäinen kuin sä, niin sehän niin kuin helpottaa sitä, että sä pystyt puhumaan aika semmoisella neutraalilla tavalla. Ja sitten jos sä taas puhuttelet vähän vanhempia arvokkaita henkilöitä tai näin, niin sittenhän se taas muuttuu. Et kannattaa tosiaan miettiä, että puhuuko niin kuin omalle mummolleen vai lapselleen vai sitten nuorelle, että minkä tyyppinen se sanasto ja se ilmaisutyyli on. Että kyllähän näitä voi niinku ihan loputtomasti miettiä ja viilata. Niin, mutta siellä on aina ihminen. Siellä on aina joku henkilö siellä, joka sua katsoo ja kuuntelee, eikä oikeastaan ei ole kamera, vaan se on henkilö. Niin, ja se olisi tosi hauska nähdä ne ihmiset, ketkä sitten lopulta katsoo sitä videoa. Mehän ei ikinä somessa nähdä, että miltä ne ilmeet on, kun ne katsoo niitä sun videoita tai mitä. Se vaatii tosi paljon semmoista mielikuvitusta, että sä
kuvittelet sen sun oman yleisön sinne. Ja sitten kun ne alkaa seuraa sua ja sä tiedät, ketä siellä on, niin sit sä voit jopa niinku, vähän tunnistaa niitä ryhmiä ja vähän puhutella heitä vielä. Että hei, nyt mä tiedän, että moni mun seuraaja on menossa viikonloppuna vaikka Flow-festareille, että miettikää näitä asioita. Tämä nyt oli ihan siis... Mutta tavallaan sä tunnistat siellä, missä ne liikkuu, mitä ne tekee, mitä ne haluaa kuulla sulta. Niin ehkä tollaisia voisit vielä niinku tuoda sinne mausteena mukaan. Joo, ja nyt mä voisin sanoa, että heitä, jotka haluatte esiintyä somessa, niin soittakaa mulle tyyppisesti. Niin kuin, että mä puhuttelen just heitä ja annan heille jonkun pyynnön toimia. Niin sitten... Hei niin kuin... sinä, joka haluat toimivan videon someen. Just näin. Just näin, joo. Aivan näin. Ja sitten me heti tiedetään, ketä sä puhuttelet. Niin. Joo. Vielä loppukysymys. All right. Niin, mikä on semmoinen asia, mistä sun asiakkaat sua kiittää? No joo, siis mä oon saanut sellaista palautetta, että on todella jäänyt fiilis, että Elsa haluaa, että minä kehityn esiintyjänä. Kiva, joo. Koska sitähän sä oikeasti haluat. Kyllä, siis mua aidosti kiinnostaa, koska mä oon pedagogi myös niin kuin taustalta, niin mua kiinnostaa se kehitys ja se on ihana nähdä se kehitys niin kuin saman tien. Että tekemällähän se vaan tapahtuu. Niin, mutta ihana, että se tulee esille kans niin vahvasti just, että kyllä. Asiakkaat huomaa. Joo, ja yleensä se on jossain lopputuloksessa, että se on valmis somevideo tai se on valmis presentaatio, valmis pitch-esitys, missä sitten kokee onnistuvan ja on saanut selkeyttä siihen tekemiseen, niin se on se mun arvolupaus. Hienoa. Hei, kiitos tosi paljon. Kiitos. Hyviä vastauksia. Joo, tosi hyviä kysymyksiä. Ja näitä tässä oli just hyvät somessa esiintymiseen niin liittyviä asioita tuotu esiin. Yeah. Kiitos. Kiitos.